Kato, me vetää tää. Ai! Pyörikää kaikki verta tulla sit läpi. No niin, pyöriks kaikki? Joo. Joo. Mä tulen, että ehdot on pikkukartas. I'm coming home. Ui! Ai! Mitä? Mene! Noni. Tää tästä on vaikeeta. Ui, ui, ui! Mitä? They see me rolling. They hate it. Wait for me! No, oh. Päätäks tännekin vai? Kunnon marjaputki. Marjaputki. Kato! Moi! Tää on kunnon putki. Moi! Anna! Moi! Okay. Meni just ympäri. Mulla on muuten idea. Tää autohan ei koskaan räjähä. Oi! Hi. Oi, voi. Oi, terve. Anteeks, mitä mä teleporttasin sillä. Ui. Ah, menee. Take that, motherfucker. Oi. Ei, siihen. Ano, menkää. Porho. Ai, mitä? Auttakaa vaan tällä välillä. No joo, näköjään. Aniin. Kyvis. Aivan. Kyvis on kyky hyvissä. Ei se tule apua, apu. Lopeta jos se mitään. Kyvis. No. Shut the fuck up! And boom goes the dynamite. Tiki apua. Vähän meni ihan paljon. Lauta tosi mulle. Sieltä meitä. Ei ota minun mukaan. Mitä on paljon? Sori. Mikä hipster kokoontumis tästä? I surrender. Oho, katso tätä perhettä. Batman! Mä olin just mennä vähän kopeloimaan sitä, sit se tapaa. Pitää po... Ah. Mennään kaikki kattaa sitä. Dissata tota läskiä. Kato se takamusta. He mennään kyylälle tota läskiä tuolla vaan. Ei todettä niin... Todettä tätä keharista Julia haavoksi. Tekee tuolta, kato. Jos mä vedän kärsiä. Kato tää. Oi, kyllähän tää toimii. Vedänkin kulma vaan. Hei hei jää. Mä oon nähnyt, mitä näyttää, kun vetää kännissä tuon tanssi. Raira! Raira. Jätkä! Missä se mun kotio? Ei, raira. Jätkäks se? Tiedätkö se, missä mun kotio? Jätkä! Missä mä oon? Raira. Mikä tää ääni, mitä mä kuulen? Hyvittää kutossa. Hyvää musiikkia muuten. Raira. Olen suomalainen. Minä menen kotiin tästä näin. Mä löysin mun auton. Miten tää ei toimi? Oi mitä? Ravitaan tälle. Mikä konsilla tulla on mennyt sen tänne? Onks tää Transformers? Ai. Tui! Oho! Kunnon kiekasu. Ja uuteen nousu taas. Ei vielä kaikkia pikkoa. Tää rattii taas sun auton. Tätä kunnon dorkan, kun on... Kuinka on jäkki pitchbatterissa? Mä rupesin polttaa. Oi, apu. Jätkä! Ei pitänyt ajaa. Ulas. Et sä et oo ajakunnassa. Ei, me ollaan paikalla. Tältäkään varmaan päästä. Hyvin parkkeerattu auto. Oi vittu. Miks toi ove ei auvennu? Ei, miks tää possun pää näin pieni? Ei se! Miks tää on pieni? Miks tää kutis? Hei, mä tulee dissaamaan taas tätä jätkää. Naurattelen jätkälle, joka on makoinen. Ajetaan tähän mieleen, hypätään ulos autosta ja mennään nauramaan. No niin, kattokaa. Ei mennä nauramaan, heitään samaan tien vittu. Mitä se ei mene sinne? Apa ne lähtee menemään heti. Ei, ei, Lausa on kuvallu, moro. Ai se olikin nutipää jo, ei mitään. Ai helvetti, eikö kun mennä? Olis täällä kaupu, kun mennä lisää pahaa. Hei, elikkä, anna mulla. Tommi. Se lähti paperille. Ui. Oho, nainen maassa, anna mä autan. Ui. Mitä? Ui, vähän tää kiitää. Katoppa tuot mun kättä. Pintasa. Mitä sä teet? Säkki hyvin.
Kala. Anna mä kuulin tätä mun sorkka. Miten miehen sanoo? Oikeita. Ai jumalakin. Kyllä, on se tunnettu reikä. Mitä? Kyllä on jytky kolme. Mä ihan ylös. Tää on kyllä niin rekille tehty. Kyllä nyt. Ei älä töni mua, se on mun reikä. Ota, meikä tulee alas. Ah, liquor hole. No mitä? Siis mitä? Ootin raatu vaan morjastelee täältä olla. Ootteko se siellä ylhäällä? Hyvä, käytä sä. Näetkö? Näkyy. Käytä sä vaan. What? Et mä oon vähän iso reikä. Oi ups. No niin. Hello. Terve. Tappelu reijästä. Mikä on reijä? Kannattaa painaa 4. Auto päällä. Tuli minä reijästä ulos. Kataanko se tipa kautta? Kato saatana, älä pysäkö auto, kun särkee päätä, voi vittu. Onks te kuullu se uusen biisi? Se menee tälleen. Aha. Tänettävalta. Oota, mennään kaikki silleen riviisa. Tää jee. Niin kaunista musiikkia. Tervetuloa meidän orkesteriin. Tää on ihan 3 kopla orkesteri, et sä tullut. Kukaan ei mene tästä tiestä. Ei! Herra, ostakaa meidän uusi albumi. Pysykää paikalle, antakaa se meille mahan. Oh, miten ihan auto, sama hiplaa vähän tätä. Kato nyt tätä. Ei, mä oon ymmärrän. Se on kato. Tää mitä teet sä mulle? Toivottavasti, okei, kyllä mä voin vähän sitä perääkin tulla. Ei, mä tiedän sä. Älä aja. Herra, on täällä paljon nutipäitä kuin armeija. Niin. Bolt power. Paraka. Mä tuon brutaali, että kaikki ampuu Julia. Per. Niitä oli. Miks ne mua ampuu? Mitä mä tein? I'm too fabulous, mitä helvettiä. Ne piirin.